mitä me nyt näppis tehdään tässä? Suomaa. Sulla ei oo mitään, sinä lötriinille. Tässä on kolme vaihtoehtoa. Ja mitkä ne on? No 140 metrinen tuohon tai sitten 175 ja tai sitten lipuun. Voin kertoa, mua ihan rehellisesti jännittää tää lyötinäppis. Näppis on motissa. Ei oo pelannut tämän lenkuran kyllä. Mikä on lenkura? Laiverilla laissikuva. Aha, okei. Okay. No niin. Mihin se menee? Hameen lyönti. Hyvä veto. Olisin riittänyt tunnempaan. Oli vähän hameen lyönti kuin kaveri missä. Wow!